poikki, poikki joo, kiitos. Hei, mitä tässä nyt oikein tapahtuu? Onko tässä kaikki ihan ok? No, en tiedä, tää vaan hyytyi tähän näin. Väistyt, anna mä katon. Ootan nyt, mä soitan. Sata Edukorea, miten voin auttaa? Terve, auto vissiin hajosi, et kuuluu kauhean piipitys ja valot vaan vilkkuu. Niin mitä tapahtui? Niin tänne Järvelän tielle tää auto hyytyy, että valot vilkkuu. Selvä. Saisinko rekisterinumeron? Alt-G414. Selvä homma. Meidän tyypit on tulossa kohta. Kiitti. Kiitti, moi. Homma hoidossa. Meillä yrittäjyys, yhteistyö ja asiakaspalvelutaidot yhdistyvät. Tervetuloa opiskelemaan. Sataedu korjaamo.